Tiesitkö olevasi taitavan PR-kampanjan kohteena, ja tämän kampanjan tavoitteena on tehdä sinusta katkerampi, vihaisempi ja masentuneempi? Tätä lietsovat tekoälybotit ja vieraiden valtioiden palkkalistoilla olevat ihan oikeat ihmiset, jotka pyrkivät kääntämään keskustelua negatiivisimpien ja jakavimpien aiheiden suuntaan verkossa. Tavoitteena on vaikuttaa tunteisiisi ja saada sinut lannistumaan sekä epäilemään ympärilläsi olevaa maailmaa. Etkö usko? MIT:n tutkimus on osoittanut, että jo 2019 Venäjän online-vaikutusverkostot tavoittivat kuukausittain jopa 140 miljoonaa amerikkalaista. Tässä strategiana on saada riittävästi huomiota erilaiselle disinformaatiolle, jotta länsimaiset käyttäjät alkavat sitten vahvistaa ja levittää tällaista eteenpäin. Ja esimerkiksi 2020 Facebookin suosituimmat kristityille ja tummaihoisille amerikkalaisille sisältöä tekevät Facebook-sivut olivat kokonaan itä-eurooppalaisten trollien pyörittämiä. Fakta onkin, että olemme kaikki disinformaatioverkostojen kohteena, niiden vaikutus on usein syvällisempi kuin ymmärrämme. Näiden verkostojen tavoitteena on manipuloida ajatuksiamme herättämällä vihaa ja epäluuloa sekä lannistaa meidät, jotta menettäisimme uskomme toisiimme ja yhteisiin arvoihimme. Tämä taistelu tapahtuu verkossa, sosiaalisen median kanavilla ja keskusteluissa, joihin osallistumme päivittäin. Tällainen disinformaatio ei tule tyhjästä. Sitä tuottaa valtava koneisto, enimmäkseen Venäjällä ja sille ystävällisissä maissa, nykyisin myös Kiinassa. Niissä suuri määrä ihmisiä tekee työkseen informaatiovaikuttamista käyttäen erilaisia kehittyneitä ja yksinkertaisiakin työkaluja. Tällaiset disinformaatioverkostot käyttävät useita keinoja vaikuttaakseen ihmisten mielipiteisiin ja tunteisiin. Näiden kampanjoiden tavoitteena on herättää nimenomaan voimakkaita tunteita, kuten vihaa ja epäluuloa, sekä ylläpitää ja luoda ristiriitoja, jotka estävät yhteiskunnallisen yhtenäisyyden ja lisäävät polarisaatiota. Sosiaalinen media toimii täydellisenä ympäristönä disinformaatiolle, sillä alustojen algoritmit suosivat tunteisiin vetoavaa sisältöä. Verkostot hyödyntävät tätä ihmisten taipumusta jakaa provosoivaa sisältöä sitten, mikä edistää disinformaation leviämistä laajalle. Tällaisissa kampanjoissa toimii trolliarmeijoita, eli ryhmiä, jotka tarkoituksella provosoivat ja lietsovat riitoja sosiaalisessa mediassa. Trollit esiintyvät usein tavallisina ihmisinä, ja heidän käytössään voi toki olla myös oikeiden ihmisten kaapattuja tilejä. Tavoitteena tässä on hämärtää todellisen ja valheellisen tiedon välistä eroa, mikä vaikuttaa sen erottamista, mikä on totta ja mikä ei. Ja tämä onnistuu erittäin hyvin sillä, että meillä näkyy paljon keskusteluja, missä ihmiset, jotka vaikuttavat olevan oikeita ihmisiä, antavat mielipiteitä, mitkä tulevatkin suoraan Kremlin suusta. Disinformaation vaikutuksen ymmärtämiseksi on hyvä tarkastella konkreettisia esimerkkejä siitä, millaisia operaatioita nämä verkostot ovat vetäneet. Yksi konkreettinen esimerkki olisi operaatio Overload, joka yksinkertaisuudessa on yritys ylikuormittaa erityisesti Ukrainan sotaan liittyvää faktantarkastusta. Faktabaari raportoi 2024 kesällä, miten heille ja muille faktantarkistukseen keskittyville tahoille oli tullut merkittävä määrä roskapostisuodattimet ohittavia pyyntöjä tarkistaa totuus siitä ja tästä uutisesta. Ja käytämme sanaa uutinen tässä hyvin löyhästi. Avattakoon vähän, mitä oli tapahtunut. Käytännössä ensin venäjänkielisiin Telegram-kanaviin oli lähetetty disinformaatiota, joka sitten julkaistaan Kremlille myönteisillä nettisivuilla uutisina, jonka lähde on vähän niin kuin ne Telegram-kanavissa oleva tieto. Sen jälkeen näitä faktoja aletaan levittää Twitterissä, tai X:ssä, jos välttämättä haluatte, joissa disinformaatiota levitetään juuri tiedotusvälineille ja faktan tarkistajille. Viimeisessä vaiheessa tätä levitettyä informaatiota aletaan sitten lähettää journalisteille ja faktantarkistusorganisaatioille pyydöllä tsekata aihe, nimenomaan massasähköpostituksen kautta. Ja mukana totta kai linkkejä sitten Telegramiin tai esimerkiksi Twitteriin. Faktabaari antoi esimerkin tällaisesta, jossa pyydettiin tarkistamaan tunnetun ranskalaisen graffititaiteilijan työltä näyttöä pilapiirros presidentti Zelenskistä. Luonnollisesti pilapiirros oli kuvamanipulaatio, mutta tämän selvittäminen ei ollut helppoa, koska alkuperäisen lähteen löytäminen on totta kai tehty vaikeaksi. Tämä tietysti oli esimerkki journalisteihin kohdistetusta kampanjasta, jolla virheellistä disinformaatiota yritetään ajaa eteenpäin ja samalla kuluttaa resursseja niiltä, jotka tarkistaisivat tällaista disinformaatiota. Mutta meihin median ulkopuolella kohdistuu myös suoraan vaikuttamista, ja tämä vaikuttaminen on juuri sitä, millä eripuraa voidaan aiheuttaa. Niissä tekniikoissa puhutaan nyt sellaisesta, että otetaan yhteiskunnassa olevia oikeita skismoja ja sitten ruokitaan niiden tulehtumista syöttävällä molemmille puolille keskustelua disinformaatiota. Elokapina on erittäin hyvä esimerkki keskustelussa, missä venäläinen vaikuttaminen on varmasti ollut mukana. Monissa keskusteluissa nimittäin Elokapinan mielenosoituksia on kommentoitu niin, että näiden päällehän pitäisi ajaa autolla tai muuta. Ja tällaisessa kommentoinnissa on tietysti absurdia se, että nyt puhutaan ihmisistä, jotka maksimissaan ovat vähän hidastaneet liikennettä. Jos se katsotaan sen arvoiseksi, että nyt pitää ajaa päälle autolla, voidaan puhua jo vähän isosta ylireagoinnista. Mutta tämmöisiä mielipiteitä ei välttämättä tulekaan suomalaisten suusta, ne ovatkin esimerkki venäläisestä informaatiovaikuttamisesta. Mutta tietysti haluamme katsoa konkreettisia esimerkkejä, mitkä voidaan todistaa venäläisiksi disinformaatiokampanjoiksi. Yksi tällainen on vuonna 2018 julkaistu video, jossa metrossa feministiksi tekeytyvä henkilö kaataa valkaisuainetta manspreading-asennossa istuvien miesten jalkoväleihin.
Tämä tietysti herätti voimakkaita reaktioita ja sitä käytettiin vahvistamaan ajatusta siitä, miten länsimainen feminismi on mennyt aivan sekaisin. Myöhemmin kuitenkin paljastui, että video oli lavastettu ja sen julkaisena toimi Venäjän valtion hallinnoima mediakanava ja tarkoituksena oli tietysti lietsoa sukupuolen välistä vihaa. Tästä huolimatta esimerkiksi roskalehti Mirrorissa ei ole vielä tähänkään päivään mennessä korjattu heidän artikkeliaan, jossa tämä video otettiin täysin vakavasti. Venäläisten ei tarvinnut pistää paljonkaan työtä tällaisten videon levittämiseen, sillä kyseinen video sai paljon näkyvyyttä tuolloin varsin suuressa antifeministisissä kanavissa. Miesoikeusryhmät ovatkin itse asiassa olleet varsin otollinen ympäristö disinformaatiolle. Olen itse huomannut lukuisia keskustelun avauksia esimerkiksi Redditin Men's Rights-foorumeilla, jossa on monia selvästi tarkoituksellisesti provosoivia elementtejä, että ainakin itse olen alkanut epäillä niiden aitoutta. Mutta yhteisöissä näitä ei kritisoida juuri ollenkaan. Venäläinen informaation vaikuttaminen uppoaa tehokkaasti, kun tiedetään, minkälaista narratiivia pitää tukea. Venäjä on käyttänyt trolliverkostojaan aggressiivisesti myös hyökätäkseen esimerkiksi miehiä vastaan. MIT:n tutkimuksen mukaan vuonna 2019 suosituimpia Amerikan tummaihoisille suunnattuja sivuja Facebookissa oli sivu nimeltä My Baby Daddy Ain't. Tämä sivu julkaisi säännöllisesti meemejä, jotka hyökkäsivät tummaihoisia miehiä ja valtion sosiaalityöntekijöitä vastaan. Sen tavoitteena oli tietysti luoda rodullista eripuraa, vahvistaa ajatusta siitä, että edes tummaihoiset eivät pidä toisista tummaihoisista, sekä lyödä kiilaa tummaihoisten naisten ja miesten väliin, sekä vähentää äänestysintoa kohderyhmänsä sisällä. MIT:n mukaan tämä sivu oli osa Itä-Euroopassa toimivaa trolliverkostoa, jota Venäjä todennäköisesti rahoitti. Yksi esimerkki laajemmasta kampanjasta taas on se, mitä tapahtui tammikuussa 2017 heti ensimmäisen Women's March, eli naisten marssi-tapahtuman jälkeen. Disinformaatioryhmät nimittäin tuottivat sosiaaliseen mediaan hirmuisen määrän viestejä, joissa he esittivät kuvitteellisia tummaihoisia naisia, jotka kritisoivat valkoista feminismiä. He myös esittivät konservatiivisia naisia, jotka mukamas kokivat itsensä nyt ulkopuolisiksi, ja esittivät miehiä, jotka ihan vaan pilkkasivat osallistujia. He loivat myös keksityn narratiivin liikkeen perustajajäsenen Linda Sarsourin antisemitismistä, mikä aiheutti lopulta liikkeen hajannuksen ja tuhoutumisen. Näitä kaikkia esimerkkejä yhdistää yksi tekijä. Ne pyrkivät kylvämään eripuraa ja hajoittamaan yhteiskuntaa sisältäpäin. Lavastetut tapahtumat ja valeaktivistiryhmät käyttävät hyväkseen ihmisten luonnollista halua puolustaa oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa, mutta samalla manipuloivat heidän tunteitaan ja suuntaavat energiaa täysin väärään suuntaan. Venäjän disinformaatiokampanjoiden tehokkuus perustuukin niiden kykyyn pelata molempia puolia ja ruokkia vastakkainasettelua. Tavoitteena on radikalisoida eri ryhmiä samanaikaisesti, ei pelkästään yhtä ryhmää tai poliittista suuntausta. Venäläiset disinformaatioverkostot voivatkin luoda sisältöä, joka kannustaa esimerkiksi naisvihaan ja levittää sitä miesryhmissä, mutta samaan aikaan levittää feministiryhmissä vastaavasti miehiä vihaavaa sisältöä. Miesoikeusryhmissä esimerkiksi epäluottamusta ruokitaan levittämällä tarinoita epäoikeudenmukaisista kohteluista vaikkapa perheväkivaltatapausten kohdalla, kun taas feministiryhmissä rohkaistaan keskusteluissa kerrotaan, miten miehet ovat vaarallisempia kohteita kuin karhut. Tällainen disinformaatio menee läpi, jos porukalla on ennakkoasenne tietyn näköistä narratiivia kohtaan ja luonnollisesti heille sitten syötetään sellaista pajunköyttä, mitä he haluaisivat niellä. Samoin disinformaatiota käytetään lietsomaan rodullisia jännitteitä. Trollit voivat jakaa sisältöä, joka tukee valkoista ylivaltaa, ja samalla luoda materiaalia, joka korostaa vaikkapa poliisin väkivaltaa ja rasismia tummaihoisia yhteisöjä kohtaan. Suomessa on nähty prikulleen samojen viestien käyttöä ja korostamista. Näin eri ryhmiä provosoidaan epäluuloisiksi ja aggressiivisiksi toisiaan vastaan, mikä nimenomaan syventää yhteiskunnan polarisaatiota. Uskonnon ja politiikan suhteen disinformaatiokampanjoita voidaan lietsoa esimerkiksi islamifobiaa ja antisemitismia käyttäen, riippuen toki siitä, mikä aiheuttaa eniten jännitteitä kyseisessä yhteistyössä, mihin tätä propagandaa suunnataan. Tai sitten lietsotaan pelkoa näistä, esimerkiksi vahvistetaan muslimiryhmien sisällä islamofobiasta käytävän keskustelun näkyvyyttä, tai levitetään kristillisiin ryhmiin väittämiä siitä, miten ilmiselvästi uskonnollisen suvivirren kieltäminen kouluissa olisi jotenkin hyökkäys heitä kohtaan. Venäjän kampanjoiden erityinen vaarallisuus piileekin siinä, että ne eivät oikeasti kannata mitään yhtä ideologiaa, vaan tavoittelevat yhteiskunnan kokonaisvaltaista jakautumista. Toki jotkin ideologiat ovat tässä hyödyllisempiä kuin toiset, esimerkiksi koska ovat valmiita lähtemään suoraan toimintaan tai koska ovat helpommin huijattavia tai koska heidän destabiloiva vaikutuksensa yhteiskuntaan on kaikkein suurin. Tämä on esimerkiksi suuri syy, miksi äärioikeisto on Kremlin erityisessä suosiossa. Disinformaatiokampanjoiden välineet ovat kehittyneet ajan myötä, ja mukana on nykyään kehittyneempiä teknologioita, kuten tekoälyä ja automatisoituja botteja. Trolliarmeijat ovat edelleen tärkeässä roolissa, mutta niiden rinnalle on tullut uusia työkaluja, joiden avulla disinformaation levittäminen on tehokkaampaa ja vaikeammin havaittavissa. Kiinan disinformaatiokampanjat ovat esimerkki siitä, kuinka tekoälyä hyödynnetään manipulaation välineenä.
Tekoälyn tuottama sisältö voi olla vakuuttavaa ja vaikeasti erotettavissa aidosta, mikä tekee disinformaatiosta entistä vaarallisempaa. Automaattiset botit ovat toinen laajasti käytetty keino disinformaatiokampanjoissa. Ne luovat ja jakavat sisältöä sosiaalisen median alustoilla, jolloin syntyy vaikutelma laajasta tuesta tai vastustuksesta jollakin aihepiirille. Botit voivat myös vahvistaa polarisaatioa lisäämällä tiettyjen keskustelujen näkyvyyttä tai manipuloimalla keskustelujen suuntaa. Tekoälyn ja bottien yhdistelmä mahdollistaa niin sanotun spamouflage-strategian, jossa suuri määrä harhaanjohtavaa tietoa piilotetaan aidon näköisen sisällön joukkoon. Tämä tekee manipulaation havaitsemisesta vaikeaa, sillä disinformaatio sulautuu normaaliin informaatiovirtaan. EU Disinfolabin tutkimuksen mukaan Doppelganger-nimellä tunnettu Venäjältä peräisin oleva vaikutusoperaatio on käyttänyt oikealta näyttäviä uutissivuja disinformaation levittämiseen Euroopassa vuodesta 2022 lähtien. Operaation taktiikkana on luoda autenttisten mediatalojen kuten Bildin, The Guardianin tai muiden vastaavien klooneja, ja levittää niiden kautta virheellisiä ja täysin tekaistuja artikkeleita, videoita ja kyselyjä. Operaation takana olevat toimijat ovat ostaneet kymmeniä internetin domain-nimiä eli nettisivuja, jotka ovat hyvin samankaltaisia kuin aitojen uutismedioiden nimet, ja kopioineet sitten aidosta uutismediasta ulkoasun. Näiden kloonisivujen kautta on levitetty disinformaatiota, joka on kuvannut esimerkiksi Ukrainaa epäonnistuneena valtiona ja korruptoituneena, sekä edistänyt Kremlin narratiiveja, kuten Butšan joukkomurhan kieltämistä. Doppelganger-kampanja on siitä myös mielenkiintoinen, että siinä on käytetty useita erilaisia alustoja, jossa varsinaiset verkkosivut ovat keskiössä, ja niiden sisältöä on vahvistettu sosiaalisen median alustoilla, kuten Facebookissa ja Twitterissä. Kampanjassa on käytetty monenlaisia formaatteja videoista verkkomainoksiin. Venäjän strategia ei siis perustu pelkästään yksittäisiin hyökkäyksiin, vaan volyymiin ja toistoon. Venäjän propagandaa tuotetaan valtavina määrinä ja levitetään useiden kanavien kautta. Eräs entinen venäläinen trolli kertoikin, että trollit työskentelevät vuorokauden ympäri 12 tunnin vuorossa, ja jokaisella on päivittäinen kiintiö siinä, kuinka paljon ja minkä mittaisia kommentteja heidän on tehtävä. Näin pyritään luoda vaikutelmaa siitä, että kaikki ovat samaa mieltä tai vihaavat jotain, vaikka todellisuudessa kyse on nimenomaan koordinoidusta vaikuttamisesta. Yksi keskeisistä taktiikoista on siis nimenomaan määrällinen, eli suuri määrä disinformaatiota syötetään eri kanaviin samanaikaisesti. Lisäksi tämän disinformaation näkyvyyttä tuetaan hyväksi käyttämällä sosiaalisen median mekanismeja, esimerkiksi tuottamalla valtava määrä tykkäyksiä tai kommentteja näille sosiaalisen median postauksille, minkä näkyvyyttä halutaan nostaa. Näin disinformaatio vaikuttaakin olevan laajasti hyväksyttyä, ja näin voidaan tukea virheellisiä käsityksiä ihmisten oikeista mielipiteistä. Toisto on toinen yleisesti käytetty strategia. Kun samaa väärää tietoa toistetaan riittävän usein, ihmiset alkavat pitää sitä totena. Tieto, johon törmäämme jatkuvasti, jää mieleemme helpommin ja vaikuttaa uskottavalta riippumatta siitä, onko se totta vai ei. Trolliarmeijat ovat myös tärkeä osa disinformaatiokampanjoita. Tällaiset ryhmät osallistuvat keskusteluihin sosiaalisessa mediassa ja tarkoituksellisesti provosoivat käyttäjiä, mikä johtaa tunteiden kuohuntaan ja polarisaation syventämiseen. Trolleja käytetään erityisesti hyökkäämään henkilöitä tai organisaatioita kohtaan, erityisesti semmoisia, jotka edistävät yhteiskunnallista yhtenäisyyttä tai haastavat näitä valheellisia narratiiveja. Valeprofiilien käyttö on tehokas tapa luoda illuusio siitä, että disinformaatiota tukevilla näkemyksillä on laaja kannatus. Näillä profiileilla voidaan osallistua keskusteluihin ja manipuloida niiden suuntaa ja luoda vaikutelmaa, että enemmistö tukisi tätä tiettyä kantaa. Tämmöinen saa todelliset käyttäjät epäilemään omia näkemyksiään ja mukautumaan helposti enemmistön oletettuun mielipiteeseen. Nämä kampanjat ovatkin erityisen tehokkaita, koska ne hyödyntävät ihmisten psykologisia heikkouksia. Valtaosalle ihmisistä on luonnollinen taipumus ryhmäajatteluun, eli pyrimme sopeutumaan siihen, mitä pidämme enemmistön mielipiteenä. Disinformaatiokampanjat luovat illuusion laajasta hyväksynnästä tai vastustuksesta, mikä saa ihmiset mukautumaan näihin narratiiveihin. Tämä johtaa siihen, että voimme helposti uskoa valheellista tietoa, jos näemme muiden näyttävän tukevan sitä. Toinen merkittävä tekijä on jatkuvan negatiivisuuden psykologinen vaikutus. Kun kohtaamme jatkuvasti negatiivista sisältöä tai pelkoa herättävää sisältöä, alamme helposti uskoa, että maailmassa on enemmän uhkia kuin todellisuudessa on. Tämä jatkuva negatiivisuuden virta ruokkii epäluottamusta toisiamme kohtaan ja saa meidät epäilemään yhteiskunnan kestävyyttä. Disinformaatiokampanjat käyttävät hyväkseen tätä inhimillistä taipumusta korostamalla negatiivisia ja uhkaavia tarinoita, mikä syventää yhteiskunnallista polarisaatiota ja estää rakentavaa keskustelua. Lisäksi vahvistusharha tekee meistä alttiita disinformaatiolle. Meillä on taipumus etsiä ja uskoa tietoja, joka vahvistaa jo olemassa olevia uskomuksiamme ja jättää huomiotta vastakkaiset näkökulmat. Tämä tekee meistä haavoittuvia manipuloivalle sisällölle, joka on rakennettu ja räätälöity vahvistamaan omia pelkojamme ja ennakkoluulojamme. Disinformaatiokampanjoiden taustalla olevat tavoitteet liittyvät nimenomaan yhteiskunnallisen koheesion heikentämiseen ja yhteisön luottamuksen murentamiseen. Toimijoiden tarkoituksena, jotka näitä pyörittävät, on luoda epäluottamusta ja hajottaa yhteiskunta sisältäpäin, jotta se olisi heikompi ja haavoittuvaisempi ulkoisille vaikutuksille, eikä kyvykäs vastustamaan esimerkiksi Venäjän pyrkimyksiä valloittaa Ukrainan alueita sotilaallisin keinoin.
Yksi merkittävimmistä tavoitteista on estää yhteinen toiminta ja yhteistyö. Kun yhteiskunta on polarisoitunut ja täynnä ristiriitoja, sen on paljon vaikeampi toimia yhtenäisesti ja tehdä päätöksiä, jotka sitten hyödyttäisivät kaikkia. Tämä antaa ulkopuolisille toimijoille mahdollisuuden hyötyä tilanteesta ja vaikuttaa yhteiskunnan toimintaan omien etujensa mukaisesti. Toinen tavoite on lannistaa ihmisiä totuuden etsimisessä ja saada heidät luopumaan pyrkimyksistä ymmärtää, mitä maailmassa oikeasti tapahtuu. Kun disinformaatio täyttää tiedon välityksen kentän, ihmiset saattavat menettää uskonsa siihen, että totuus on ylipäätään löydettävissä. Tämä luo välinpitämättömyyttä ja tekee ihmistä helpommin manipuloitavia. Vanha neuvostoaikainen hypernormalisaation konsepti on tässä vahvasti näkyvillä. Se tarkoittaa tilannetta, jossa ihmiset elävät valheellisessa todellisuudessa, mutta teeskentelevät, että kaikki on normaalia. Se on tilanne, jossa disinformaatio on niin laajalle levinnyttä, että ihmiset menettävät kykynsä erottaa totuus valheesta ja alkavat passiivisesti hyväksyä epäloogisen ja epätodellisen todellisuuden, kunhan se istuu heidän maailmankuvansa. Lisäksi disinformaation kampanjoiden tavoitteena on lisätä nimenomaan epävarmuutta ja pelkoa. Kun ihmiset kokevat ympäristönsä uhkaavana ja epävakaana, he ovat alttiimpia äärimmäisille näkemyksille ja ratkaisuille, ja tämä edistää yhteiskunnan jakautumista ja vähentää valmiutta kompromisseihin ja yhteisymmärrykseen. Kun lähdemme puhumaan siitä, miten voimme suojautua disinformaatiota vastaan, ensimmäinen kohta on tietysti oppia tunnistamaan merkit, millä tunnistamme disinformaation. Ensimmäinen askel onkin ymmärtää, että kaikki sosiaalisessa mediassa näkemämme sisältö ei todellakaan ole totta, tai edes aidon ihmisen kirjoittama. Kannattaa olla varovainen tietojen lähteiden suhteen ja ehkä tarkistaa tietoja useista luotettavista lähteistä ennen kuin uskoo tai jakaa niitä eteenpäin. Pitää olla tietoinen siitä, että suurin osa disinformaatiosta on suunniteltu herättämään voimakkaita tunteita, kuten vihaa ja pelkoa. Jos jokin sisältö tuntuu provosoivalta tällä tavalla, kannattaa ottaa askel taaksepäin ja arvioida sen tarkoitusperiä kriittisesti. Tunteet voivat olla todella tehokas manipuloinnin väline, ja niiden avulla meitä voidaan ohjata tekemään päätöksiä, joita emme muuten tekisi. Toinen keino suojautua on välttää ryhmäajattelua. Sosiaalisen median algoritmit suosivat sisältöä, joka saa paljon huomiota, ja tämä voi johtaa siihen, että samat narratiivit toistuvat jatkuvasti. Tämä voi luoda myös illuusiota siitä, että tietty mielipide on laajemmin hyväksytty kuin se todellisuudessa on. On tärkeää pysyä kriittisenä ja muistaa, että suuretkaan määrät tykkäyksiä tai jaettuja postauksia eivät tee sisällöstä totta. Rajoita siis altistumista sosiaalisen median vaikutukselle. Käytä sosiaalista mediaa tiedon saamiseksi vain rajoitetusti tai valitse seurattavaksi vain oikeasti luotettavia ja varmennettuja lähteitä. Voit myös vähentää aikaa, jonka käytät sosiaalisessa mediassa, mikä ei koskaan ole huono idea. Kannattaa myös pitää lukulistalla nettisivuja, joista löydät objektiivista ja luotettavaa informaatiota. Näitä ovat esimerkiksi faktabaari.fi, disinfo.eu tai klassinen snopes.com. Lisäksi vaikka kuinka perinteistä mediaa on viime vuosina parjattu, se on silti luotettavampi tiedonlähde kuin sosiaalinen media. Esimerkiksi suomalaisia uutismedioita säädellään lailla ja heitä sitovat rehellisyyteen myös lait, jotka eivät sido satunnaisia Facebook-vaikuttajia. Tämä ei tarkoita, että kaikki mitä mediassa kirjoitetaan on totta, mutta se on sitä todennäköisemmin kuin se roska, mitä Twitteristä tai TikTokista löytää. Mitä paremmin ymmärrämme disinformaation toimintatavat ja tavoitteet, sitä paremmin voimme suojautua sen vaikutuksilta. Entä sitten, jos käännämme tilanteen toisinpäin? Mitä jos itsemme sijaan huomaamme, että joku läheisemme on tämmöisen propagandan ja disinformaation uhri? Jos huomaa läheisesi joutuneen tällaiseksi ja toistelevan älyvapaita salaliittoteorioita, on tärkeää lähestyä tilannetta empaattisesti ja ymmärtäväisesti. Vastakkainasettelun lisääminen esimerkiksi suoran kritiikin kautta voi usein vain vahvistaa heidän epäluottamustaan ja syventää kuilua välillänne. Jos toinen nimittäin näkee sinut vihollisena, hän ei kuuntele sinua. Yksi hyvä strategia on ajatella, että olet tekemisissä addiktin kanssa. Monet disinformaation uhrit ovat joutuneet koukkuun yksinkertaisiin ja selkeisiin selityksiin, jotka tarjoavat heille nopean helpotuksen monimutkaisiin ongelmiin. Koska oikeasti yhteiskunnalliset kysymykset ovat isoja kysymyksiä, ja niihin ei ole helppoja vastauksia. Disinformaatio on monesti suunniteltu antamaan kuitenkin näitä helppoja vastauksia. Se kun vaikea konsepti, vaikkapa siitä, miksi yhteiskunnassamme on jotain vikaa, kun vuokrat ovat niin korkeita, voidaan yksinkertaistaa helppoa vastauksen, kuten maahanmuuttajat. Ja tämä poistaa meiltä sen kognitiivisen kuorman, mitä tällaisen monisyisin ja vaikean ongelman käsittely oikeasti aiheuttaisi. Nyt meillä onkin yksinkertainen ratkaisu ja selkeä vihamies, mitä vihata. Tämä voi tuottaa melkoisenkin helpotuksen ja mielihyvän tunteita. Lisäksi on hyvä huomata, että raivoa ja vihaa herättävä sisältö on oikeasti addiktiivista. Aivomme jäävät koukkuun siihen tunteeseen ja haluavat lisää. Disinformaatio antaa jatkuvalla syötöllä meille uutta raivoa, jolla saamme ne isot tunteet liikkeelle aivan eri tavalla. Tämä mielihyvän tunne, joka syntyy disinformaation tuomasta varmuudesta ja näistä suurista tunteista, voi olla hyvin koukuttavaa, aivan kuin ihan oikea riippuvuus. Sen sijaan, että pyrkisit siis suoraan osoittamaan tällaisen henkilön olevan väärässä, pyrit tukemaan heitä.
Ei olemaan samaa mieltä ehkä, mutta pysymällä heidän puolellaan ja välttämällä suoraan haastamasta heitä. Jos läheisesi on alkanut kyseenalaistaa omia näkemyksiään tai haluaa irtautua vääristä uskomuksista, yritä kannustaa häntä vieroittumaan disinformaatiosta. Kannustaa häntä pitämään taukoa sosiaalista mediasta, välttämään disinformaatiota levittäviä kanavia ja viettämään aikaa oikeassa maailmassa. Tarjoa tukea ja yhteisöä, johon he voivat turvautua, jotta he eivät jää yksin ja koe entistä suurempaa epävarmuutta. Kun aika on oikea, ole valmis keskustelemaan avoimesti siitä, millaista vahinkoa tämä disinformaatio on voinut aiheuttaa sekä heidän henkilökohtaiselle elämälleen että laajemmalle yhteisölle. Tämä vaatii kärsivällisyyttä ja ymmärrystä, sillä uhri on saattanut viettää pitkän ajan uskoen tähän disinformaatioon. On tärkeää osoittaa myötätuntoa, sillä disinformaation uhri kokee usein syyllisyyttä ja häpeää sen jälkeen, kun ymmärtää tulleensa huijatuksi. Interventiot voivat toimia, mutta ne voivat olla myös pahuksen vaarallisia, jos niitä ei hoideta oikein. Muistakin olla herkkä tilannetta kohtaan ja muista, että pakottaminen harvoin tuottaa haluttuja tuloksia. Tärkeintä on rohkaista läheisiä se kriittiseen ajatteluun ja tarjota tukea, kun he ovat valmiita ottamaan seuraavan askeleen kohti totuutta. Kun lähdemme puhumaan disinformaatiosta, ensimmäinen askel sen torjumisessa on nimenomaan sen vaikutusten ymmärtäminen. On tärkeää, että tiedostamme, kuinka helposti meitä voidaan manipuloida ja kuinka disinformaatiokampanjat hyödyntävät omia heikkouksiamme. Tämä tietoisuus auttaa meitä vastustamaan manipulointia ja suojelemaan itseämme ja yhteisöämme. Meidän pitää myös ymmärtää, että me emme ole immuuneja tällaiselle disinformaatiolle. Kun disinformaatio räätälöidään tietylle kohdeyleisölle, siinä poimitaan sellaisia asioita, mistä tämä yleisö välittää, ja sitten muutetaan niitä hieman sillä tavalla, että he saisivat jonkun selkeän vihamiehen, mielellään sellaisesta, johon he eivät jo etukäteen luota. Tietoisuuden lisääminen antaa kuitenkin meille välineitä arvioida kriittisesti kohtaamiamme sisältöjä ja päätellä, mitkä tiedot ovat luotettavia. Kun opimme tunnistamaan disinformaation merkit ja ymmärrämme sen toimintaperiaatteita, voimme paremmin suojella itseämme sen vaikutuksilta. Yhteisönä meidän on tuettava toisiamme ja jaettava luotettavaa tietoa, jotta voimme yhdessä vähentää disinformaation leviämistä ja estää sen aiheuttamaa haittaa. Lopuksi muista, että disinformaation vaikutus voidaan minimoida kriittisen ajattelun, tiedon tarkistamisen ja terveiden tiedon hankintatapojen avulla. Jokainen meistä voi tehdä osansa tässä, ja jokainen pienikin askel tietoisuuden ja ymmärryksen lisäämiseksi on tärkeä. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja se herätti ajatuksia. Laita kommentteja tähän alapuolelle, oletko kanssani samaa mieltä näistä asioista, kuten siitä, että yhteiskuntamme on muuttumassa polarisoituneemmaksi nimenomaan ulkoisten paineiden eikä välttämättä sisäisen polarisaation todellisen kasvun takia. Ja kommentoi toki millä tahansa muullakin tavalla, mitä haluatkaan tästä aiheesta sanoa. Muista myös, että jos haluat kuulla lisää minun juttujani, pääset katsomaan tällä kanavalla lisää videoita, mitä olen tehnyt. Enimmäkseen toki ohjeita, mutta on täällä muutamia tämmöisiä informatiivisia videoita sen lisäksi kanssa. Eli tilaa ihmeessä kanava, jos näin haluat. Jos haluat tukea kanavan toimintaa, tsekkaa YouTubessa kanavan jäsenyydet. Kanavan jäseneksi liittymällä nimittäin pääset katsomaan tulevia videoitani etukäteen. Ja siellähän saattaa helposti olla kuukaudenkin verran uutta katsottavaa, mihin muut pääsevät käsiksi vasta paljon myöhemmin. Jäsenenä myös tuet kanavan toimintaa, mistä olen hyvin kiitollinen. Kuten olen myös jokaisesta kommentista, tykkäyksestä ja muista, mitä tämä video saa, sekä siitä, että katsoit videon loppuun asti. Me voimme kiittää ja kuittaa.